Putinin Venäjän raukkamainen ja rikollinen sota, hyökkäyssota Ukrainaa vastaan jatkuu. Kaupunkeja terroripommitetaan, siviilejä, eli naisia, lapsia, vanhuksia, surmataan. Ukraina taistelee olemassaolostaan, ukrainalaiset urhoollisesti elämästään. On tärkeää, että koko muu maailma antaa Ukrainalle kaikkea mahdollista apua. Ajatelkaa, mikä vaarallinen ennakkotapaus tämä olisi kaikille Euroopassa, miksei maailmassa, jos Putin onnistuisi pyrkimyksessään väkivallalla ja sodalla laajentaa Venäjää. Samanaikaisesti Putinin puheet muuttuvat yhä hyytävimmiksi. Hän kutsui osaa venäläisistä pettureiksi, vakoilijoiksi, roskasakiksi. Hän vertasi ihmisiä hyönteisiin ja hän sanoi, että Venäjän puhdistautuminen, tällainen itsepuhdistautuminen, olisi hyödyllistä yhteiskunnan yhtenäisyyden ja yhteenkuuluvuuden kannalta. Olen aikaisemmin verrannut Putinia Hitleriin ja Staliniin, ja nyt on aivan suoraan sanottava, että Putinin puheet ovat fasistisia. Siis Putinin puheet ovat fasistisia. Sanoin viimeksi, että rauha voisi syntyä siltä pohjalta, että Ukraina sitoutuisi liittoutumattomuuteen ja saisi turvatakeet suurvalloilta, ei Venäjältä niin kuin Budapestissa, vaan suurvalloilta omalle alueelliselle koskemattomuudelleen ja itsemääräämisoikeudelleen. Putin voisi myydä tällaisen sellaisena voittona, että hän pelastaisi kasvonsa ja voisi väittää, että kun Ukraina luopui NATO-tavoitteesta, niin sota loppui. No, tämähän olisi täyttä valetta, tietysti, koska tässä sodassa ei ole kyse NATOsta. Tässä sodassa on kyse Ukrainasta. Selvyyden vuoksi totean, että itse tietysti toivoisin sellaista ratkaisua tähän sotaan ja pian, että Venäjän armeija joutuisi verissä päin vetäytymään ja Putinin klikki menettäisi valtansa Venäjällä. Suomessa käydään nyt NATO-keskustelua aidosti. Sitä on oltu käyvinään noin 30 vuotta, mutta nyt sitä käydään aidosti. Sanottakoon selvyyden vuoksi sekin, että NATO ei muodosta turvallisuusuhkaa Venäjälle. Siis NATO ei uhkaa Venäjän turvallisuutta, vaikka Venäjän ja sitä ennen Neuvostoliiton propaganda on väittänyt tätä varmasti sieltä NATOn perustamisesta saakka, eli noin 70 vuotta. Valitettavasti Suomessakin laajat piirit vuosikymmeniä ostivat tämän Neuvostoliiton propagandan, eli sen, että NATO, ne kauheat NATO-kenraalit muka uhkaavat Neuvostoliiton tai nyt Venäjän turvallisuutta. Ei uhkaa. NATO on lähinnä demokraattisten maiden puolustusjärjestö ja demokratiat eivät aloita sotaa, kuten Sixten Korkman sanoi viime torstaina television A-talkissa. Tässä NATO-keskustelussa Suomessa on sanottu, että Ukraina oli NATO-halukas ja näin siinä kävi. Typerä lausunto. Paremminhan voisi sanoa, että Ukraina ei ollut NATOn jäsen ja näin siinä kävi. Nimittäin mikäli Ukraina olisi ollut NATOn jäsen, mitä se ei valitettavasti ollut eikä voinut olla tässä näinä aikoina, niin luuletteko, että Venäjä Putin olisi hyökännyt NATOn kimppuun, NATO-maahan? Ei olisi. Itse uskon, että Suomi on menossa NATOn jäseneksi ja tietysti työskentelen joka päivä sen puolesta. Haluan lopuksi korostaa taas kerran sitä, että se NATOn tuoma turva ei ole siinä, että kun Venäjä hyökkäisi Suomen kimppuun, niin tuleeko se NATO apuun ja millä voimalla ja millä aseilla. Se turva ei ole siinä. Se turva on ensisijaisesti siinä, että se muodostaisi kynnyksen, pidäkkeen Venäjän ahdistella Suomea sotilaallisesti, puhumattakaan hyökätä Suomeen. Tästä on kyse Suomen NATO-jäsenyydessä. Moi.